Nurmi-säilörehu on lehmän luontaista rehua, joka riittävän aikaisin korjattuna täyttää ruokinnassa sekä karkearehun että väkirehun tunnusmerkit. Nurmen viljelyvarmuus ja satoisuus ovat sen vahvuuksia viljaan verrattuna. Hyvin perustettu, kalkittu ja lannoitettu täystiheä nurmi voi antaa jopa 6000 rehuyksikön hehtaarisatoja. Myös ympäristön kannalta nurmiviljely on kannatettavaa. Lisäksi nurmet ja laitumet monipuolistavat maisemaa ja kaunistavat maaseutua. Nurmen korjuulla AIV-rehuksi on maassamme pitkät perinteet, sillä ensimmäisen kerran rehua tehtiin jo vuonna 1929. Kelasilppurin valtakauden jälkeen esikuivattu säilörehu on jatkanut voittokulkua. Kuivan heinän teko on edelleen vähentynyt ja nurmi korjataan aikaisempaa varhemmin säilörehuksi siiloihin ja paaleihin. Nurmen korjuu kuivaksi heinäksi on varsin riskialtista ja tuottaa useina kesinä suuria vaikeuksia. Tuloksena ovat suuret korjuutappiot sekä laadullisesti heikkolaatuinen heinä, joka pölyävyytensä johdosta on vaarallista eläinten ja hoitajien terveydelle. Pyöröpaalaus ja kiinteät siilot täydentävät toisiaan ja niitä käytetään usein joustavasti toisiaan täydentäen. Kustannuksissa, korjuutehoissa ja rehun laadussa menetelmien väliset erot ovat pieniä. Paalaus on houkutteleva vaihtoehto tilalle, jonka pellot sijaitsevat kaukana talouskeskuksesta ja rehun kuljetus varastoihin vie aikaa. Uudella menetelmällä siirtotyö voidaan tehdä ruokintakauden aikana, jolloin aikaa on enemmän kuin kiireisinä työpuittuina. Tarkkuussilputtu rehu on taloudellinen ja nopea menetelmä varsinkin suurissa yksiköissä, joissa menetelmän kustannukset, työmäärä ja ruokinnan automatisointi ovat merkitseviä. Paalauksen haittapuoleen, suureen muovikustannukseen ja muovin uudelleen käyttöön haetaan ratkaisuja. Paalausmenetelmä on yleistynyt urakoinnin kautta. Tilojen välinen yhteistyö on taas yleistä nimenomaan esikuivatun tarkkuussilppurirehun kohdalla. Tarkkuussilppuriurakoitsijoita on toistaiseksi maassamme kovin vähän. Tarkkuussilppurilla nurmesta tehdään massatavaraa. Paalit ovat taas muutaman 100 kilon annoksia, joita käsitellään yksikköinä. Paalien käsittely tapahtuu traktorikuormaimella. Siilorehun käsittelyyn on useita vaihtoehtoja käsityövälineistä täysin automatisoituun torniin asti. Uusimmat paalaimet silppuavat rehua lyhyemmäksi, koska siitä on eittämätöntä etua. Paalista tulee tiiviimpi, paaliin mahtuu enemmän rehua, paaleja syntyy vähemmän ja muovia säästyy. Näin myös rehun laatu paranee. Silppuava paalain silppua ruohon vastaterillä 5-25 cm mittaiseksi. Paalain ei silppua paalia aivan päätyyn, eikä silppuri ole myöskään käytössä paalin viimeistelyssä. Paalin pinta ja päädyt peittyvät siis pitkällä silppuamattomalla rehulla. Tämä auttaa paalin pysymistä koossa. Samasta syystä paali on sidottava narun sijasta verkolla. Verkkosidonta on narua kalliimpi, mutta myös tulokseltaan parempi. Silputtu paali on varsin painava. 125 cm paali painaa 35% kuiva-ainepitoisena noin 700 kiloa. Esikuivattua säilörehua on maassamme tehty 1970-luvun lopulta lähtien. Esikuivatuksen odotettiin lopettavan säilöntäaineen käytön, mutta näin ei kuitenkaan käynyt. Vaihtelevat olosuhteet tiloilla osoittivat jo kohta alussa, että säilöntäainetta ei kannatakaan jättää pois rehuketjusta. Rehun maittavuus, laatu ja käyttökelpoisuus maidon tuotannossa olivat paremmat säilöntäaineilla kuin ilman säilöntäainetta. Lisäksi korjuusäiden nopeat muutokset ennen kaikkea syyssadon kohdalla ovat lisänneet säilöntäaineen käyttötarvetta edelleen. Uusimmat säilöntäaineet toimivat niin, että ne pyrkivät säilymään rehun korkealuokkaisena siihen asti, kun lehmä rehun syö. Erityisesti AIV-10-säilöntäaine vähentää esikuivatun rehun kuumentumista ja homeita siilossa ennen ruokintaa. Säilöntäaineen käyttö varmistaa maidon korkean laadun. Märässä rehussa esiintyvä voihappokäyminen tuottaa rehuun itiöllisiä bakteereita, joita siirtyy lypsyn yhteydessä maitoon. Voihappoitiöt pilaavat juustoja kypsytyksen aikana ja aiheuttavat juustoteollisuudelle suuria tappioita. Säilöntäaine vaikuttaa myös edullisesti maidon makuun ja hajuun, kun virhekäymiset rehussa jäävät pois. Paalisäilörehussa säilöntäaineesta on vastaava hyöty.
Maatalouden tutkimuskeskuksen suorittamissa kokeissa muurahaisappoon perustuva AIV-liuos on lisännyt maitotuotosta 2,5% ja lisännyt maidon valkuais- ja rasvapitoisuuksia 0,12 prosenttiyksiköllä painorehuun verrattuna. Nämä edut ovat niin suuret, että nurmirehun säilöntäainekustannus tulee kaksinkertaisesti takaisin parempina tuottoina. Laadun kannalta paalirehu on samojen lainalaisuuksien alainen kuin siilo- ja aumarehu. Märässä rehussa säilöntäaine vähentää käymisiä ja parantaa rehun maittavuutta sekä vähentää virhekäymisten mahdollisuutta. Kuiva paalirehu on taas altis homeelle, jos paali on jäänyt löysäksi. Muovi antaa periksi tai se rikkoutuu. Vähin muovikerrosten määrä on 6, sillä muovi päästää happea lävitseen myös imeytymällä. Sopiva korjuuajankohta on silloin, kun heinänkasvin tähkistä on esillä noin puolet. Ruohon sulavuus on silloin yli 69%. Sulavuus on tärkein rehun energiapitoisuuteen vaikuttava tekijä. Yhden sulavuus eli D-arvoyksikön lasku merkitsee 1 väkirehukilon lisätarvetta ruokinnassa. Tällainen rehu sopii parhaiten lypsylehmän ruokintaan ja mahdollistaa runsaan säilörehun käytön ruokinnassa. Oikeata korjuuajankohtaa pyritään ennustamaan korjuuaikapalvelun tiedotuksella ja kasvukauden lämpösummalla. Niittävän laitteen sängen pituudeksi riittää 5–6 senttimetriä. Silloin niitetty ruohomassa jää makaamaan sängen päälle, eikä se pääse likaantumaan maassa. Toisaalta noukinta ei tarvitse säätää aivan maan pintaan asti. Heinän oikeaan niittoon kiinnitetään liian vähän huomiota. Kuitenkin hyvin niitetty heinä kuivuu nopeasti, se on puhdasta ja se on käytettävälle korjuukoneelle oikein karhotettu. Niittolaite voi olla nostolaitesovitteinen tai hinattava ja sen leveys voi vaihdella huomattavasti. Sen tulee kulkea suoraan ja muodostaa mahdollisimman leveätä tasaista karhoa. Koska karhoa ei pöyhitä, traktorin pyörien raideleveys muodostaa karhon maksimileveyden. Keskeltä korkea karho kuivuu hitaasti ja vaikeuttaa paalaamista ja tekee hyvän paalin muodostumisen mahdottomaksi. Hyvässä paalissa on terävät suorat kulmat. Lohkon niitossa tulee ajatella myös seuraavaa työvaihetta, silppuria tai paalainta. Ajosuunnat ja kaistaleet on suunniteltava niin, ettei niittolaitteen eikä korjuukoneen tarvitse ajaa milloinkaan niitetyn ylitse. Niittoajankohta on tietysti kiinni sääolosuhteista. Sadevesi ja kaste haihtuvat kuitenkin kasvustosta nopeammin ennen niittoa kuin niiton jälkeen karholta. Illalla ruohon sokeripitoisuus on korkeampi kuin aamulla, mutta yön hengitys kuluttaa sokeria niitetystäkin kasvustosta. Väisteet on syytä avata riittävän leveinä, jolloin vältytään karhojen päälleajoista ja nopeutetaan korjuutyötä. Pian sateen jälkeen niitetty heinä pysyy kosteana karho pitkään ja kuivuminen tapahtuu lähinnä tästä pinnalta. Tämmöinen heinä vaatii hieman pitemmän esikuivausajan, jotta kuivumista tapahtuisi. Suunnitelmallisuus on töiden jatkumisen kannalta hyväksi. Säätilan joutuu jokainen rehuntekijä ottamaan huomioon, mutta on hyvä, jos valittu tekniikka on mahdollisimman vähän säätilasta riippuvainen. Kannattaa päättää etukäteen strategiasta, eli miten toimitaan, jos olosuhteet eivät olekaan edulliset niiton jälkeen. Sateen sattuessa pitää voida tehdä muutakin kuin odottaa. Sateen jatkuessa rehun laatu heikkenee koko ajan. Sade huuhtelee ravinteita, pieneliöt, homeet ja hiivat lisääntyvät rehussa